Kirjeen tein, ei kun videon tein. Joo, kiittää yksi kirje, mutta sitten minä menin sinne ja minä aloitin sen, ei ole mitään, mutta sitten siellä olikin yksi kirje. Kesäisessä tunnelmissa, vaikka ulkona ei ole kirje. Ohjelmasi, kirje. Mulla ei yleensä ole noin paljon tykkäyksiä videoissa, niin se on vaan kirje. Hei, joo, taisi olla aika, niin kuin siinä oli jotain aihetta, ehkä kirje. Nää, kirje.